och välkomna till Insomnolence, den första och kanske största Counter-Strike-turneringen som anordnas av elever i Finland. Och vad är då Counter-Strike, kanske ni där hemma undrar? Jo, Counter-Strike är ett datorspel där två lag på fem personer vardera försöker vinna antingen genom att aptera och spränga en bomb eller att förhindra det andra laget att göra just detsamma. Matcherna spelas i uppåt 30 runder, så först till 16. Och det kan även bli en uppstå en 15-15 ställning där vi kommer gå till övertid. Och den här turneringen har hållit på i faktiskt över en månad. Insomnolence är inte bara idag utan det är en ganska stor grej. Och totalt har faktiskt 12 lag kämpat mot att ta sig hit idag för att få den ärorika direktsända finalmatchen. Och även tidigare idag så gick själva bronsmatchen. Ni går att se online sen, det kommer finnas länkar på våra hemsidor så ni får titta in dem. Men laget B-Rush gick segrande ur den fantastiska matchen. Men vi ska inte bara prata om bronsmatchen då, utan det är ju faktiskt finalmatchen som är i fokus. Och i fokus här på finalmatchen har vi då två lag som har tagits hit och båda lagen har faktiskt gått obesegrade genom hela turneringen. Och på min vänstra sida har vi Team Silvers från Prakticum som är liksom själva hemmalaget här på arenan. Och de kommer att kämpa mot utmanarlaget från Invion som är då Bright Exile här på min högra sida. Och det här kommer utmatas i en totalt extremt bra match på cirka... Ja, det kommer vara en bäst av tre helt enkelt. Och vi får helt enkelt se vad som vinner. Båda lagen är väldigt jämna och det kan faktiskt gå exakt hur som helst. Och sändningen sker såklart härifrån Prakticum i Helsingfors med mig Björn Karlsson från Yllespel. Men nu ska vi ta och gå vidare och se vad våra kommentatorer har att säga. Så vi går live över till Teemu Wabbit och Jenny Napulix. Ja tervetuloa meidänkin puolesta tänne suoraan lähetykseen Arabian rantaan Prakticumiin. Me ollaan täällä selostamassa todella valmiit aloittamaan tämä ottelu, mutta Jenny... Tämä ottelu on sinänsä todella historiallinen. Ensimmäinen koulujen välinen turnaus. Ensimmäisiä naispelaajia, jotka pelaa. Ja ensimmäinen naisselostajakin, mikä täällä meillä on, on täällä Ylellä nyt. Aika paljon historiaa. Mielenkiintoista kyllä. Mahtavaa nähdä. Haluatko kertoa jotain niin kuin tämän merkityksestä, tässä, niin kuin naispelaajien merkityksestä tällaiselle turnaukselle? No mun mielestä loistavaa on se, että tässä on tämmöisen mix-tiimiä, eli ei suosita tavallaan näkisin ainakaan jompaa kumpaa, että pitää olla naistiimi tai miestiimi. Ihan mahtavaa nähdä, että pojat ottanut tytöt mukaan ja varmasti toimii pelit ihan hyvin ja itsekin olen tykännyt aina pelata sillä lailla, että se on kyllä aivan loistavaa. Mukava nähdä, että täällä turnauksessa on toteutettu semmoista ja myös muilla meillä Suomessa, ettei se ole mitenkään poissuljettua. Kyllä. On jotain kuullut huhupuheita siitä, että jatkossa tullaan muissakin turnauksissa näkemään naispelaajia, että nausjoukkoja. Sä oot itse ollut pidemmän aikaa naispelaajan. Onko se... ollut naispelaaja pidemmän. Olen ollut. Pelaajana pidemmän aikaa. Onko se maailma erilainen naispelaajan silmissä? No, ei se maailma ole erilainen, mutta ehkä se vastaanotto eroaa tietyllä tavoin tai jotenkin korostuu ainakin tietyllä tavoin eri... Niin kuin... Eri asioissa voi varmaan moni kuvitella, että minkälaisia asioita siellä tulee vastaan, mutta onhan siinä tavallaan kuitenkin myös tavallaan alakynnessä, eli miestä turnaukset on paljon isompia ja isommat potit ja muuta, mutta en mä silti mitenkään syytä siitä ketään, vaan nimenomaan meidän naista pitää puhaltaa yhteen hiileen ja ruveta pelaa enemmän ja paremmin. Ja tähän ensimmäiseen otteluun me ollaan saatu vielä todella kutkuttava, tai siis finaaliin todella kutkuttava. Tässä on kaksi eri koulua vastakkain. Tässä on siis kotijoukkueena Prakticumista tulee Team Silvers ja sitten tuolta itäiseltä Uudeltamaalta Invionin koulu on tässä toisella. Et saadaan vielä oikein tällainen koulujen välinen ottelu tähän loppuun. Kaksi ruotsinkielistä koulua. Ja on mun mielestä vähän kuvaavaa, että ruotsinkieliset koulut ovat ne, jotka toivat tämänkin ilmiön tänne. Miettii, että ensimmäiset Ylen lähetykset elektronisesta urheilusta, nehän toteutti Yle FM. Ja siellä on ollut hoksottimet... Varmaan tuonne Ruotsin suuntaan, missä elektroninen urheilu on ollut enemmän ylhäällä kuin mitä Suomessa. Nyt me ollaan tullut kovaa vauhtia otettu kiinni. Joo, ja mun mielestä tämä on lajina oikeastaan koulujen väliin sopiva. Että eihän tässä ole mitään fyysisiä tekijöitä, että ketkä voi olla tiimissä, ketkä ei. Monilla on nykyään tietokoneita, kaikki pelit ja vehkeet, millä se on mahdollista osallistua. Eli musta taas vaan kiva, jos tämmöinen vaan kasvaisi koko ajan. Tulisi vaan enemmän niin kuin kotimaassakin vaan niin suositumman ilmiöksi. Kyllä, ja karsintaturnauksiakin voidaan käydä netin kautta. Ja sitä kautta ei tarvitse niinku
voi olla isojakin, koko maan laajuisia sille, että kenenkään ei tarvitse liikkua kuin vasta sitten esimerkiksi ne LAN-finaaleihin. Ja siellä sitten käydään ratkaistaan ne paremmuudet. Eli hyvin erilaista urheilua, mitä verrattuna johonkin, että vaikka pelataan koripalloa, niin silloin se koko joukkojen on aina matkustettava jonnekin. Mutta tässä me voidaan käydä ne alkukarsinat nimenomaan siellä netin kautta. Ja pikkuhiljaa me aletaan olemaan valmiita nähtävästi siihen, että esitellään joukkueet ja siirrytään joukkueiden esittelyvideoon seuraavaksi. På den ena sidan har vi då alltså Team Silvers, laget som närmast kan betraktas som turneringens hemmalag då de härstammar från just Prakticum. Laget består av Conny Hämäläinen, Henry Lindholm, Joel Nyqvist, Jeremias Härkönen och Oskar Virki. Och låt inte namnet förvirra er, vi vet ju alla att silverspelare är antingen smurfar eller fuskare nu för tiden. Och på den andra sidan har vi då lag Bright Exile från Invion. Laget består av Jan Ekman, Sean Tattinen, Mika Jonna, Walter Mäkinen och Olivia Biström. Och vi får väl se om det är Team Silvers eller Bright Exile som får gå i exil när matchen är över. Ja tervetuloa takaisin. Siinä edes käytiin joukkueiden esittely läpi ja me ollaan siis valmiita aloittamaan tämä ottelu. Ensimmäisenä karttana tullaan ilmeisesti pelaamaan Degage ja se aloitetaan puukkokierroksella heti kun joukkueet vielä painavat tuossa olevansa valmiita. Ja sieltä saadaan vielä kartatkin, eli ensimmäisenä tulee Degage ja sitten tulee Dust 2 ja ratkaisevana karttana, jos tarvitaan kolmanteen, tulee olemaan Mirake. Ja siitä lähdetään. Puukkokierros, eli puukkokierroksen merkityshän on se, että kumpi voittaa tämän, saa valita puolen. Eli kummalla puolella lähtee pelaamaan. Kashe on siitä, se on vähän makukysymys, koska on hyvin 50-50 kartta loppujen lopuksi. Aika usein kuitenkin halutaan poliisina aloittaa, mutta itse ainakin tykkään Teroa. Tero on jees. Joo. Ja mutta tässä on makuasia varmaan, riippuen mikä on semmoinen pelifiiliskin varmaan, että onko nyt semmoinen vähän aggressiivinen, että haluaa lähteä hyökkäämään vai onko semmoinen puolustava. Sen mukaan kannattaa nyt valita sitä. Ja viimeksi me nähtiin myös tässä Kassessa tiukka ottelu pronssiottelussa. Ensimmäinen tisti käydään siellä. Hän yhä sen Simo pistää pari kaveria, mutta sitten tulee Shrek ja BB Man, eli tai siis Bait Man on kuulemma kaverin nikki lausuttuna. Tää nyt leikitään tuolla speedveillä ja näin sieltä ottaa Silverinhos, eli Team Silvers Prakticumin oma joukkue voittaa tuon ensimmäisen ja haluavat sitten aloittaa tuolla poliisi puolella. Eli tässä kartassa tulee paljon korostumaan tämä keskialueen merkitys. Counter-Strikeissa yleensä hänen tarkoituksena on, että toinen joukkue puolustaa ja toinen joukkue hyökkää. Terroristit yrittävät laittaa pommin maahan ja sitä kautta räjäyttää kohteen, kun taas sitten poliisien tarkoitus on estää tämä pommin laittaa. Kyllä. Ja rundi voi myös voittaa sillä, että saa koko vastustajan tiimin räkättyä. Eli ammuttua hengiltä niin sanotusti. 5-5 pelillä mennään ja sieltä lähtee Bright Exile, eli Invionin oma joukkue on lähes tässä ensimmäisen hyökkäystä rakentelemaan. Se on hyvin painottunut enemmän tonne B-painotteinen tällä hetkellä. Muutamia laukauksia käydään siellä keskellä ja sitten se rynnistys lähtee. Se tulee olemaan nimenomaan tuonne B-pommia kohti. Siellä venttihuoneessa taidettiin nähdä, että siellä kaveri on, että hyvin pistää nokkonen sieltä ensimmäisen laukauksen. Ja nyt ei aivan osu siinä Captain Crispin laukaukset sinne, minne pitää. Ja näin siellä edelleen siellä venttihuoneessa siellä sitten nokkonen pistää. Ja nokkonenhan piiskaa tällä hetkellä. Nokkonen piiskaa menemään ja näin siellä enää. Anteeksi, yksin hengissä. Ja tuleeko siitä? Ei, sieltä anteeksi, ottaa ainakin ensimmäisen kaverin, ottaa vielä toisen, niin näin tekee vähän kalliimmaksi ton kierroksen loppujen lopuksi sitten Silverin Rinhosselle, mutta Nokkonen hyvin pisti ton B-pommin lukkoon. Joo, näitä on kiva katsoa näitä pislaryysejä, mä tykkään tämmöstä vähän niinku nopeatempoisesta pislasta, niitä on mukava katsoa, viihdyttäviä sillä lailla. Siellä otetaan, onko tekninen aikalisa vai taktinen aikalisa, en tiedä, tuliko siellä jonkunnäköisiä ongelmia tässä kohtaa. Siellä ilmeisesti näköjään tällä hetkellä kuullaan meinkiläisten selostus, niin kuin
todella hyvin. Siitä ilmeisesti oli, on kyse. Meidän pitää olla vähän tarkempana, ettei kerrota ihan jokaista taktiikkaa siinä tapauksessa, jos pelaajat meidät hyvin siellä kuulevat. Ja siinä sitten pommi ei mennyt maahan, eli yleensä se tulee tarkoittamaan sitä, että jonkunnäköinen force-kierros tulee tarkoittamaan, eli niin sanottu force-osto tai pakko-osto, eli ostetaan niin sanotusti pankkitili tyhjäksi. Tässähän kävi nyt niin, kun poliisit voittavat tuon ensimmäisen kierroksen, he saavat enemmän rahaa, saavat paremmat tavarat seuraavalle kierrokselle, niin yleensä siinä kohtaa ensimmäisen kierroksen hävinnyt tulee ottamaan myös sitten tuollaisen niin sanotun force-oston tähän väliin, ja me siirrytään tästä hetkellisesti muihin kuviin. Vai siirrymme takaisin tänne meille. Me oltiin hetkellisesti muissa kuvissa. Hyvä. Ei se mitään. Kohta lähdetään jatkamaan tätä turnausta. Eli täällä siis pysäytetty teknisen aikalisän vuoksi. Ei tullut taktista aikalisää. Tässä kohtaa teknisen aikalisän vuoksi pysäytetty hetkeksi tämä lähetys. Ja nyt tai siis ottelu ja päästään siitä jatkamaan. Pride XL tällä hetkellä takaajajan penkillä. Tulevat ottamaan tuossa vähän tavaroita itselleen vyölleen. Ja kyllähän tuolla tällä hetkellä katsoo noita poliisien puolelle, niin siellä tuota granaattia löytyy huomattavasti enemmän, millä tämä peliä rakennella. Ja vielä odotellaan, että kaikki laittavat itsensä liikkeelle. Ja siitä lähdetään seuraavalle kierrokselle. 1-0 on Silverinhos tällä hetkellä johdossa. 2 karttavoittoa tarvitaan. Ja 16 vaan tässä ollaan sitten voitettu tämä, ja sieltä lähtee Pride XL rakentelemaan tuota hyökkäyskierrosta. Viimeksi oli toinen P-rykäisyn näköinen tilanne tällä kertaa. Yritäessäkin siellä on hyvä savu tällä hetkellä siinä keskellä. Kuka siellä on siellä savu toisella puolella? Oho, nyt ampuu kyllä Bateman, pääsee aivan kylkeen siinä, mutta ei onnistu. Ja näin siitä saadaan tuo keskusta, menee tällä hetkellä terrostiin altuun. Pride XL siellä se rekki pistää kuitenkin samaan aikaan. Ja nyt tullaan siihen, siinä se rekki voittaa toisen tuohon speedmeille. Nyt käydään sitten siellä Häyhäsen Simo kuolee seuraan 302, mutta siellä virkki on tällä hetkellä aivan pehmeänä. Sitten käydään vähän katselemassa, pääsisikö täältä P-pommille. Siinä itse asiassa tuossa mentin alapuolella on kaveri, ei kerta ihan niin kovaa, jos tuolla pelaajat kuuntelee. Sieltä anteeksi hyppää läpi, nyt sen laukauksen ammutti tiedetään, että yksi on sen puolella ja siellä sitten teknisi laulaa tällä hetkellä, osuu ensimmäiseen, ei pääse enää siitä hyppäämään tuonne pommipaikalle. Näin Silverin ottaa 2-0, mutta suhteellisen kallis kierros. Oli kyllä, joo. Vähän pakko levisi tuohon midiin. Sillä lailla hyvä, vaikka se ettei pääsi hyvin kylkeen siitä savusta, savun luona, niin silti vei ruundi, vaikka siinä olisi ollut kyllä kaikki eväät. Joo, siinä kun olisi Speedwaytä saanut sen, kuka siinä silloin olisi rekki pitämässä, siinä kun olisi ne vähän paremmin onnistunut ampumaan, niin sitten se olisi ollut melkein tuo rundi voinut kääntyä. Nyt on jännä, sieltä lähdetään tuolta boostista, tulee isolla lössillä tuohon midi. Midi otetaan jälleen kerran. Siellä on kyllä Batemanin sitä pitämässä. Bateman pistää siihen pari kaveria hengiltä. Ja edelleen pitää tuota keskustaa, siellä pommi on kuitenkin vielä tuolla, se on 5-2. Siellä on Captain Crispy. Toisaalta nimeltään siis Olivia Pistrem ja anteeksi, eli Miika Junna hengissä tällä hetkellä näin sinne jää. Anteeksi yksinäisenä henkiin. Anteeksi pyytelivästi. Joo. Taas hän jää yksin henkiin. Hän oli myös Pisla-erässä viimeinen pyristelijä. Ilmeisesti pelaa tällaista niin sanottua lurkkerin roolia. Ja siinä tulee jalat näkyviin ja näin sieltä. Nokkonen pistelee polvilumpiot uuteen asentoon ja ottaa siinä yhden kierroksen lisää Silverin. Ensimmäinen asekierros, eli nyt on Pride XL:llä tälle kierrokselle varaa ostaa aseita. Ja katsotaan minkälaista siellä sitten rakennetaan tuolla asekierroksella. Aika perinteinen splitti, eli yksi jäi katsomaan B:tä ja muutamalle yritetään ottaa keskustaa, yksi pitää vähän tuota A-suuntaa, eli yritetään hakea sieltä selvästi entryä pois tuosta. Ei mitään ainakaan vielä ihmeellisempää joukkueen taktiikkaa, mutta entryn hakeminenkin ja sellaisen niin kuin karttahallinnan, sehän on ihan merkityksellinen tässä pelissä, että sä saat karttaa hallintaan.
Joo, ja kyllä tässä vaiheessa varmaan ihan hyvä haistella vähän, että missä nyt on montakin, ettei niin kuin lähtee tekemään mitään. Tässä ei selvästi varmaan mitään tiettyä taktiikkaa nyt olekaan. Nerkon tulee sieltä puustissa. Nyt tiedetään sokeripalalla. Käytiin muutama laukaus ampumassa. Tiedetään, että siellä joku kaveri on. Bateman pistää samalla Captain Crispin hengiltä. Bateman aika hyvin pitänyt tuota keskustaa hallussa. Ja nyt siitä saa kuitenkin. Sieltä Nerkon pistää Batemanin tuohon keskelle. 4-4 mennään eteenpäin. Siinä ei ollut ketään poliisia, että olisi saanut niin sanotun trade frackin. Eli se vaihtofrackin tuohon. Ja P:n suuntaan lähettää. Siellä taitaa olla tällä hetkellä se on nokkominen. On pitämässä tuota P-pommia. Nyt nähdään, miten nokkosella onnistuu. Oi, siihen tulee juuri silloin siihen tulee rivi, kun ne tulee ne kaverit. Nokkonen pistää siihen. Kaksi kaveria näin se nopeasti vaihtuu sitten 3-2 tämä peli. Siellä saa kyllä ihan kohtalaiset paikat täältä P. Ja nyt on tosi tärkeä, kumpi voittaa tuo, niin pommi putoo. Pommi jää sinne CT-puolelle. Tämä oli aikakin loppu, en huomannut. Sitä ollenkaan katsoa. Vähän passiivinen kierros loppujen lopuksi Bright Exileilta. Joo, tuli vähän semmoinen tunne, että ne liian kauan nyt yritti vähän haistella, missä nyt mitäkin. Ja mikä tuli joku kommunikaatiokatkos, miten toteutus tehdään. Ja kyllähän se aina vähän syö miestä, kun kaksi saadaan rivissä siinä sitten, niin se vähän pysäyttää kummasti se etenemisen. Siihen tehtiin perinteinen juna. Kyllä. Ja kaveri näytti junalle sen kuuluisan pysähdyspaikan. Sieltä yritettiin ottaa one shot deagle, eli tällaisen yhdellä täppillä hakea tuonne sokeripalalle deagle headshot, ja siinä hän lähtee kerrasta henki. Jälleen tällaisen Porsche-oston makua, ja sitten yritetään porailla tuonne A-pommille. Tuo on jo yleensä aika yhtä tyhjän kanssa, että harvemmin noilla ketään saa yllätettyä. Sitten pistää sininen ovi auki tuolta A-pommilta. James ottaa kyllä pahasti osumaan. A-toteutus sieltä on tulossa. Srekki pistää siihen yhden kaverin myrkkytynnyreillä. On tällä hetkellä vähän valoa. Srekki on hengissä tuolla ihan perällä. Siitä ottaa Nerkon ottaa tuon aseen ja nyt näkee, että siinä on... Nyt jos Nerkon siinä onnistuu, siellä itse asiassa kaksi kaveria tällä hetkellä tuolla trukilla. Nerkon hoitaa siitä ensimmäisen. 4-4 sitten kuolee Captain Crispy. James ottaa yhden kaverin. 4-2. Ai, pahoja laukauksia tulee. Mikä sellainen fraki? Oho, nyt tuli konsoli hetkeksi ruutuun. Ja siellä on... Ei mitään ihmeempiä. Siellä on kyllä Epic se Captain Crispy on tällä hetkellä nollilla vielä tuolla fraki-tilastossa. Joo, nyt tuntuu, ettei oikein saada niinku peliä rakennettua, ettei hyvä, että päästäis saitille kunnolla niinku edes yrittää. Yhtäkään plänttejä ei oo vissiin vielä edes nähty. Joo, ei oo. Aika hyvin onnistunut. Ase kierros jälleen kerran. Ja siinä on Silverinnos on laittanut niin sanotusti muurin pystyyn. Siinä on vaikea nyt yrittää siinä Nerkonen etsiä tuota. Siinä olisi, tuolla sokeripalalla olisi tällä hetkellä tanssia menossa. Nyt näki siellä, että siellä joku kävi kurkkaamassa. Täällä sen verran fiksusti pelaa kyllä koko ajan mun mielestä tuossa Silverinnos. Ne käy tekemään noita pikku piikkejä, mutta ei enää palaa sitten siihen asemaan. Että näkee vähän, missä liikuta. Nyt tulee täältä ylhäältä. Oi, hyvin ottaa siinä. Nyt ottaa hyvä eitry tuohon Nerkonen. Ei osannut siinä Bateman haistella, että siitä olisi hypätty tuohon liuskan päälle. Ja näin 5-4 vastaan pääsee tässä Brightexalla jatkamaan hyökkäystä. B-toteutussa siitä lähdetään tekemään sitten loppujen lopuksi. Ja sieltä Virkki ottaa ensimmäisen. Nerko jää tähtelemään. Siellä olisi tavaraa, mitä heittää kyllä tuonne perälle. Et sinne ei tarvitse Virkki ottaa vielä toisen sieltä samasta paikkaa, eli tuolta takaa. No nyt sitten pysäyttää. Hyvän näköistä tällä hetkellä Nerko. Nyt siellä on kyllä Nokkonen myös AVP:llä tullut. En tiedä, haistako change, että sieltä on tulossa. Captain Crispy on tulossa. No nyt ainakin tietää, että sieltä on joku tulossa. Pommi on jäänyt tuonne P-pommin puolelle. Ja hyvin pistää nyt anteeksi. Ja näin on change yksinäisenä. Vähän epäröi, että missä se toinen kaveri on. Näki aina alkuun, että oli tuo keskellä. Sitten heittää valoa. Siinä on savu kuitenkin. Siinä on pieni reikä tuossa savussa. Nyt jos Brightex saa pelata fiksusti, niin ottaa tästä kierroksen kyllä. Hyvä valo tulee. Sillä voitetaan jälleen sekunteja. Ja nyt lähtee James liikkeelle. Etsii paikkoja ja sieltä. Anteeksi pistää kaveri hengiltä. Näin ensimmäinen kierros. Brightex on löytynyt tilanne kaveri 5-1.
Joo, tuossa olisi voinut kyllä periaatteessa terroristit heittää vähän kamaa sinne pommipaikalle tosiaan, niin sanoit, että sinne aika niin kuin turha lähteä sillä lailla. Siinä on niin hyvä suoja sillä siellä pommipaikalla ampumiseen, että ne kamat olisi ollut hyvät. Tase kierros, siellä on itse asiassa tupla AVP, eli tupla noin tarkkuuskiväärit hommattu tuolle Silverinhoksen puolelle, eli siellä on ihan hyvännäköinen asetelma siellä. Toisaalta jos tämän kierroksen hävii, niin sit se on todella kallista. Tuo ase kuitenkin maksaa periaatteessa 1,5 rynnäkkökivääriä. Mm. Ja nyt ollaan pienellä taktiikalla tässä selvästi. Vähän tässä joukkuetaktiikkaalla hakemassa. Ja pistetään savuja menemään. Oi, hyvin pistää rekki kuitenkin. Saman tien kaveri hengiltä tohon. Sitten lähdetään. Nyt ampuu nerkon omaa kaveria selkään. Se oli senne. Lähepäs tosta huitelemaan. Nyt ampuu sitten nerkon ohi. Nyt tiedetään, että kaveri on tossa trukilla. Ui, toinen vielä ohi. Ei osu. Ja James tulee vielä hoitaa anteeksi. Näin sinne jää Captain Crispy yksinäiseksi tässä kohtaa. Ja Crispykin siinä haetaan pois. Ja näin on 6-1 Silverinhoksen tasoittaja. Siitä tulee ekonomia nollaus sitä kautta. Ja Captain Crispy on lähellä niin sanottua James Bond -lukemaa. No ei nyt keskitytä siihen. James Bondit. Niin ennen vanha oli kuitenkin... Herminet. Niin, vähän isommat noin. Joo, nyt voi aloittaa James Bondella. Mm. Siitä voi upgradea Herminet. Kyllä, ja nyt on pakko ottaa vaan pistoolia vaan ja sieltä aloittaa. Virkki aloittaa todella hyvin tuolla. Ja sitten tullaan sisään siellä hedusta paukuttelee tällä hetkellä. Virkki sitten menee näin, se tyhjenee se pakka ja meillä on tässä kohtaa. James Bond. Mun on pakko sanoa. James Bondit tulee. James Bondit on pakko sanoa. No niin, nyt ne on tullut ja mennyt. Jatketaan elämään nyt. Kyllä seuraava kierros 7-1. Silverinhos on kyllä tällä hetkellä todella iskus tässä ottelussa. Ja nyt lähtee Pritexalla ottaa tuota keskustaa haltuun. Siellä on Bateman tällä hetkellä tuossa keskustassa. Oi, mikä granaatti sieltä lentää tuohon muodostelman keskelle. Kolme kaveria pistetään sillä vähän pehmeyttä hakemaan. Ja vauhtia muuten Nerkon puussataan. Nerko, joka on tässä pelannut kyllä Pritexallin puolella todella hyvin. Ja sieltä sitten kuolee Äyhäsen Simo seuraavana. Ja näin joutuu neljällä jatkaa siinä sitten Pritexan hyökkäämistä. Ja pelkät pistoolit edelleen, koska se ekonomia nollaus tuli. Voittivat yhden kierroksen ja sen jälkeen, kun hävii seuraava, niin tulee niin sanottu ekonomia nollaus. Tässähän saa aina enemmän rahaa siitä, mitä enemmän on kierroksia hävinnyt putkeen. Ja nyt tavallaan ne hävityt kierrokset nollaantuivat ja sitä kautta tuli ekonomia nollaus. Ja siellä on enää Captain Crispy on keskellä hengissä, pistää sen nappia pohjaa. Tällä kertaa ei osu ja 8-1. Ja nyt tulee mun mielestä asekierros. No, kaikilla paitsi Captain Crispillä on aseisiin raha. Onhan tuolla Rekki 12 fräkkiä, Virkillä 11, Nokkosella 10, Bateman 6, Jamesillä 3. Mitäs tuosta pitää nyt Exalin tehdä sun mielestä? Millä tavalla muuttaa tätä rytmitystä? Jotenkin tuntuu, että vähän niin kuin pysähtää aika nopeasti sitten, että se oikein niin kuin lähde kunnolla käyntiin se taktiikka. Ei päästä saiteille edes kunnolla porukalla sisälle. Kyllä se niin kuin jättää vähän huonosti mahdollisuuksia lähteä rakentamaan yhtään mitään. Sitten siellä otetaan ne nadet justiin jalkoihin ryhmässä ja muuta tämmöistä, mikä jo vaikeuttaa sitä jo heti kärkeen. Nokkonen pistää pari kaveri, mutta 3-3 menee. Siellä Epix laittaa AVP:llä. Näin jatketaan 3-3 tätä peliä. Siinä olisi ihan hyvät mahdollisuudet tarjolla. Pitäis vaan vetää jengiä vähän kasaan ja päättää se kumpaa pommia. Siinä lähdetään tavoittelemaan. Tätä tää Nokkonen olla tuolla. Ei oo, kuka siellä? Siellä on Bateman on pitämässä tätä. Ui, siitä kun on sampun. Pelaajat ei siis näe noita X-rayitä, mitä me nähdään. Ja siinä on se lähtenyt kaksi kaveria savun läpi, jos olisi tossa kohtaa painanut liipasinta. P-toteutusta. Tässä ollaan pikkuhiljaa rakentelemassa. Nyt ampuu sitten Bateman ohi. Ja siihen tulee savu seuraavaksi eteen. Siihen jää reikä tuohon savuun. Ei auta. Nokkonen pistää ylhäältä kuitenkin. Näin siellä on Captain Crispy ja anteeksi hengissä.
pommii laitetaan maahan, kyllä anteeksi käy se laittamassa, saa siitä granaatin, mutta ei hirveästi siitä menetä, ja sitten tulee porautua ylhäältä. Anteeksi käy siinä taistelu tuonne yläkerran puolelle, anteeksi ottaa siitä Chase tuossa lähestä, ja sitten kuolee, Captain Crispy kuolee seuraavana, ja nyt on sitten yksi vastaan yksi tilanne, kumpi vie Bateman vai anteeksi. Nyt näkee, oi siitä ottaa, hieno saada kolme vei tuohon loppuun anteeksi, ottaa siitä yhden kierroksen lisää, kaventaa tilanteen 8-2. Hyvä näköinen peli oli siinä anteeksilta. Toi oli kyllä hyvä. Ja ihan hyvin siinä oli Crispy sitten kuitenkin, että ei ollut molemmat siellä saitilla turhaa, että se nyt on ihan loistavaa, että siinä oli se ristitulenkin mahdollisuus, vaikka toinen pysyikin vähän piilossa siinä passiivina siinä saitilla. Siinä jos olisi Batemanin se ensimmäisen granaatin heittänyt tuonne ylös, niin olisi ollut aika hyvä lämä tullut. Siinä oli just oltiin boostia tekemässä. Siellä ollaan taas keskustaa ja Aata enemmän hakemassa haukkuun tällä hetkellä. Itse asiassa yllättävät Silverinsissä oli kitään oikeastaan tuolla B-llä, että sinne pääsisi nyt vähän iskemään. Pelaa kolmella enemmän tuota keskustaa, eli haluavat nyt pitää se keskustaa siinä hallussa. Epiksi on tuolla boostissa tällä hetkellä. Nokkonen on kyllä iskussa ollut tässä perissä. Nokkonen pistää jälleen siinä yhden kaverin. Epiksi pudottautuu tällä hetkellä pois tuolta boostista. Sitten on vähän rauhoittuu pelaaminen tässä kohtaa. Nyt lähdetään sitten. Ja siellä Nokkonen pommi putoaa tuonne selkään. Se on nyt pikkusen pieni ongelma. Ei pudonkaan. Mä katsoin, että se putosi. Mutta Nokkonenhan piiskailee menemään vähän väli 15 trackia Nokkosella. Eli hyvin on pelaillut. Ja nyt on Nerko ja Häysen Simo. Sieltä ottaa. Häysen Simo ottaa ensimmäisen kaveri. Ja sitten sen jälkeen tulee. Siellä pommit ei saa siitä toista. Siellä Nokkonen on täälläkin. Nokkonen on ihan joka puolella karttaa tällä hetkellä. Juoksee paikasta toiseen ja hakee fräkkiä fräkin perään. Nyt vastaa yksi tilanne 10 sekuntia jäljellä. Tässä kannattaisi kyllä Nerkon melkein vaan lähteä säästämään. Ei onnistu ja taas tulee sitten se kaikkein pahin. Eli tulee se ekonomian nollaus. Voittivat yhden kierroksen ja hävisivät seuraavan. Niin taas joutuu hakemaan sitä ekonomiaa. Ja kyllähän Silverinsos on lyönyt sellaisen lukon tuohon, että millä tollaisen murtaa. Niin, vähän huonot näyttää, pari vakuuttavaa erää tuossa nyt silleen ollut. Ne kaksi, mitkä on onnistunut, oli ihan ok. Mutta jotenkin tuntuu, että niillä on ne samat pelaajat, joka jää koko ajan viimeisenä henki, että missä se on se tiimillä tekeminen, että ne pääsis kunnolla ottaa niitä saitteja haltuun. No nyt sitten lähdetään ainakin ryminällä mennään. Nyt tullaan kova A-pommia kohti. Sieltä tulee valo alkuun, mikä pysäyttää. Nyt pitää sitten päättää, mennäänkö vai ei mennä, koska tää on se pahin ratkaisu. Jäädä tohon tanssimaan, tohon savuun. Nyt siellä Chase saadaan, saadaanko se rekki? Ei, se rekki pysyy kuin pysyy hengissä, näin on Crispy yksin siinä. Ja sieltä tulee kahta puolta käydä hakemassa siihen vielä Captain Crispy, näin se on jo 10-2. Ja vielä joutuu toisen säästön pelaamaan ennen kuin saa aseet tossa Bright Exile. Oikea peli kyllä. No on kyllä. Tiedän nähdä, että onko se eteenä sitten minkälainen ero, että mennäänkö samanlaista kylmää kyytiä? Siellä pistetään sitten vähän poraa tuosta seinän läpi tuossa kohta. Yritetään katsoa siihen, jos on tuonne keskelle tullut. Jälleen sitten yllätetään. Tällä kertaa yllättäjänä on Virkki tuohon. Saa otettua hyvän entryn. Ottaa tuolta B-puolelta. Virkki on tuota B-puolta mun mielestä pelannut tuossa todella hyvin. Pitänyt sitä hallussaan. Bateman pelaa tätä keskustaa aivan koko ajan, ottaa siitä tällä kertaa Nerkon. Nyt sieltä on Epiksi, on kohta hyökkäämässä kyllä tuosta niskaan. Jos taltaa se vaan mennä. Nyt on vähän sellaista, että mennään yksitellen tähtäimiin. Ei, vähän puuttuu sinne joukkueen niin, tekeminen. Sitä mä just oon tässä nyt vähän peräänkuuluttanut, että jotenkin tuntuu nyt, että ei mennä yhdessä, että ei sitouduta siihen, mitä ollaan tekemässä. Ja pitäisi rotia löytyä niin sanotusti. Vähän niin. Selkärankaa kaivaa jostain ja sitten päättää. Nyt mennään tonne ja tää tehdään ja tässä onnistutaan vielä. Vähän sen tsemppivaihtoa päälle. Niin ja ottaa se riski nyt ainakin, että eihän tässä nyt ainakaan nyt kannata hirveästi himmailla tässä vaiheessa. Kyllä. Tsemppa po ja komjen huudat vaan laulamaan ja eikö se sitä kautta aina lähde? No vois luulla. Ja nyt ainakin lähdetään, no ei siinä tähän toi perinteinen splitti. Nyt on vaan se vaara siinä, että täällä on yleensä toi nimenomaan se, että ollaan käyty kurkkimassa sitten tuolle yksi telle ja sieltä on niitä entryjä annettu aina pois alkuun.
Nyt vähän otetaan kasaa jengiä, nähtäis tänne A-pommin puolelle. Sieltä tulee pikkusen vastanaakkia tulee. Tämän jälkeen yksi kierros käydään vielä ennen vaihtoa. Ja nyt ottaa James kuolee tonne A-pommin perään. Nyt se pitäisi käyttää hyödykseen. Nyt se näyttää, että se käytetään. Sinne lähdetään tulemaan ryminällä. Siinä on Srekki pistää kuitenkin 12 autolta. No sit kuolee Srekki. Ja hyvin pistää Nerko vielä. 202. Saako pommin maahan? Se on sit todella tärkeä, jos se kerkisi lyömään. Pääsee lyömään. Anteeksi, saa vielä tuot ylhäältä. Näin on 201. Ja siitä Nerkoon pistää AVP:llä 11-3. Toisella puolella on rahaa kuin roskaa, siellä voidaan ostaa kaikkea. Terrestrial ei niinkään paljon. Ehkä mitä huomiota tuohon, että Captain Chris pelaa pääsääntöisesti näillä konepistoilla, vaikka parempikin aseisiin olisi rahaa. Se on makuasia. Jos siitä nauttii, niin antaa mennä. Oi, hyvä Netry hakee. Nyt se pitäisi käyttää. Jälleen kerran hyvän näyttää, että sinne lähdetään, että se käytetään hyödykseen se Entry siinä ja lähdetään paukuttelemaan sitä kautta. Nerko pistää sitten tuonne venttihuoneeseen vähän molotovia, vähän paikat tulee. Ja sitten käydään taistelua ja sieltä Häysin Simo hakee tuolta. Häysin Simo kävi hakemassa tuosta sokeripalalta, näin on. 5-3 vastaan pääsee jatkamaan hyökkäämistä tässä Bright Exile. Silver Rinhosia vastaan. Ja sieltä ensimmäisiä. Oho, kyllä nyt tuli Nokkonen kyllä yllättävästi. Täällä anteeksi ottaa kuitenkin pommia. Lähetään tuomaan A-pommi. 302. Nokkonen otti tosi ison riskinä. Pelasi siinä ja lähti tulemaan tuota. Kirkki heittää muutama laukaisu. Tulee savua eteen. Pommi lyödään nyt maahan. Ja Virkki odottelee, jos sinne olisi joku mennyt tuonne trukkikulmaan. Ei siellä ketään tällä hetkellä löydy. Siinä saa täkättyä, osuu vähän tuon boksin läpi, nyt lähti henki Epiksiltä, heippa. Ja sitten yrittää sieltä kuodin takana, itse asiassa kaksi, toi on paha. Siellä molemmat pelaajat on tuo kuodin takana. Ja nyt kahta puolta tullaan hakemaan. Ottaako, anteeksi ottaa siinä jälleen yhden kersen. Anteeksi on nyt se, joka on pystynyt ottamaan noita rundivoittoja tohon. Joo, ja hoitanut ne painealla nimenomaan, että ne ei ollut edes mitään niinku semmoisia helppoja rundeja. Kyllä. Ne on jäänyt sen ratkaistavaksi. Ja kaikki sai frakkeja, kukaan ei jäänyt nollille. Se on kiva asia. Muuten oltaisiin jouduttu vetää perinteitä kunnioittainen Erska-laulu. Niin. Erminen-laulu. Suomalainen Erminen-pelaaja, joka yleensä pääsi nollilla. Kaikki ostaa suojat yhtään mitään. Eikö on siellä anteeksellalla granaattia? Eli nyt on osat vaihtunut. Silverinhos ottaa tällä kertaa kuskin paikan tuolla terroristeiden päällä. Lähtevät tässä hyökkäämään. Se näyttää ihan samanlaisen niin ensimmäinen. Eli nyt tullaan T-kovaa. Ja nyt on sitten kiinni ampumisesta, sieltä kuolee Häysen, Simo kuolee, Nerko kuolee seuraavana. Ja sitten Epiksi saa siinä, anteeksi, joka on pitänyt jengiä tuossa vähän pystyssä. Pommi on maassa ja siellä on, ja Epiksi jää yksin. Ei onnistu siinä Virkin päätä kalastelemaan ja näin ottaa tosi nopeasti, ottaa Silverhino siihen yhden kierrosvoiton. Ja pakottaa sitä kautta jälleen kerran Bright Exilein huonolle ekonomialle. No toi oli ihan hieno mun mielestä toi pisla, ja siinä mentiin yhdessä ja kaikki meni eikä meinannu. Aina mikä oli hassu, että sinne ei tullut edes sitä CT-smokea siihen, vaan sinne mentiin ihan täysin ilman kamoja ja haettiin sit vaan, mutta sit mentiin ryhmänä kun mentiin, mikä on mun mielestä parempi ratkaisu. Joo, ei siinä ollut mitään kamaa heittää, kun kaikki jossa suojat. Niin, nyt yleensä sinne viedään se smoke kuitenkin. Siinä luotettiin ampumiseen tällä kertaa, että voittaa ampumisessa. Ja ryhmänä. Ja siitä löydetään. Epiksi oli yritti olla piilossa tuossa speedwaylla. Ja nähtävästi mennään suoraan tuonne vastustajan linkkiin. Ja sieltä se oli kyllä, anteeksi, ei osannut odottaa sitä, että siitä pusketaan läpi. Ja nyt Nokkonenkin tulee vielä toiselta puolelta ja näin alkaa Bright Exile. Kavereita putoilemaan siellä. Putoo kuin kärpäsiä ja näin siellä on Nerkonen enää yksin hengissä. Viittä pelaajaa vastaan. Ja kyllä Bright Exile antaa tässä myrskymerkin siitä, että ovat valmiina voittamaan tämän turnauksen. Nerkon pistää siihen yhden kaveri ja se ei saa enää sieltä seuraavaa. 13-4 ja 16 kierrostahan on se, milloin ensimmäisen kartan voittaa ja kaksi karttaa tarvitaan siitä, että ottaa tästä itselleen voiton. Ja nyt joutuu täydelle säästökierrokselle tuolla sitten Bright Exile, eli siellä ei ole pelkillä pistooleilla ei ole mitään oikeastaan. Siihen otetaan tuohon keskelle pientä stäkkiä näköjään. Ja sieltä
Bateman pistää ensimmäisen, näkee vielä seuraava, alkaa sinne päin ampumaan, nyt ei Bateman, no sieltä loppujen lopuksi Bateman hakee ja nyt siellä on, anteeksi, jälleen kerran yksinäisen pommi maassa, yksinäisenä miehenä ei varmaan enää hirveästi haluja tosta liikkua. Kattoo vaan, jos jostain saa aseen varastus, kun siellä taas ollaan tuomassa, mutta se on niin kova toi aim-puntti tossa kohtaa, että siinä kun kerran osui, niin tähtää hyppää saman tien seiden 14-4. Ja asekierros, ja tästähän nyt Raiteksaalin pitää lähteä lukottamaan. Joo, nyt ei ole kyllä yhtään tajaria enää, jos meinaa tämän voittaa. Tasuri on tietysti periaatteessa mahdollisuus, mutta vähän huonolta näyttää. Ja ottelun jälkeen otetaan heti tuota hävinneestä joukkueesta tällä kertaa haastattelu, ja tällä kerralla näyttäisi kyllä siltä, että otetaan toi anteeksi tuohon haastattelutiskille. On kuitenkin kaveri, joka on siellä eniten osunut. Yhteen menee nyt siinä on mahdollisuus on kyllä pitää. Sitä paljon, jos epiksi on Shrekki löytää tosi nopeasti taas speedwaylla pään. Ja nyt lähtee sitten toteutusta siinä lähetä. Nyt menee vähän savu pieleen siinä Batemanille ja sieltä pistää Captain Crispy pistää selkäpuolelta. Captain Crispy pistää toisenkin sieltä, kun ne sitten Captain Crispy tullaan selkään. Nerkonen pistää tohon, niin näin se on 1-1. James vastaa Nerkon. Pommi on tuolla aalla. Sitä ei ole vielä laitettu maahan. Nerko lähtee hakemaan uutta asemaa. James ei osaa haistella tällä kertaa sitä, mistä Nerko. Nyt kun Nerko jaksaisi vaan mennä maltilla tonne paikalle. Tekee feikin. Ja nyt laittaa sitten pommin maahan. 1-1 tilan. Nerko vastaa James. Kumpi vie tämän tilanteen? Ja vähän nyt tiedä, molemmat tietää, missä toiset on. Oi, molemmat on yhden laukan. Tää ei heitä se granaatti enää, niin miksi et heittänyt? Otti käteen jo granaatin, mutta ei heittänyt. Ja nyt nähdään, ja sieltä Nerkon. Nerko voittaa ton 1-1 ja laittaa tässä kohtaa 14-5. Sieltä se pommi pikkuhiljaa puretaan. Joo, tossa oli vielä jännitysmomentteja, kun molemmat oli noin heikkoja ja sitten vielä tosiaan jäi se naatti heittämättä. Joo, se oli jäädessä. Se olisi ollut ihan ässä kyllä, mutta eihän sitä voi tietää tuossa vaiheessa. Ei. Sieltä jälleen kerran yhden kierroksen onnistuu Prakticumin nipistämään Silveri Inhostelta. Nyt vielä toinen kierros voitto putkeen, niin se pakottaisi tässä kohtaa pitkästä aikaa tämä ensimmäistä kertaa Silverisen säästölle. Molemmin puolin pistetään vähän naattia ilmaa. Pelkästään Captain Crispy on tosi hyvin täällä A-pommilla. Pisti kaksi kaveria hengiltä siellä ja otti siitä sen edun pois. Bateman pistää ensimmäisen, mutta sitten tulee vaihto. Näin on 4-4 vastaan, jatketaan. Oi, hyvin pistää epiksi. Ampuu tosi nopealla tonne speedwaylle kaveriin. Näin on 4-3 vastaan. Ja nyt joutuu pikkuhiljaa alkaa myös Silverin tässä miettimään, että mitä tehdään. Rekki tulee tuohon speedwaylle. Toteutusta. Siinä ollaan rakentamassa. Change saa kuitenkin epiksi hengiltä. Näin sinne aalle tullaan. Siellä taitaa olla Captain Crispy. Siellä sisällä on. Näkee siinä ensimmäisen. Ei pääse enää. Ottaa siitä. Yrittää vaihtaa paikkaa. Näin siellä on. Ja nyt tulee sitten poliisit paikalle. Ui, Silveriin. Sen Nokkonen pistää jälleen kerran yhden kaveri. Ja näin se on 1-2. Nerkonilla on tää tiukka paikka. Siinä oli lähellä, ettei pää löytynyt. Sillä oli vähän tarkempi ase oli tuossa Nokkosella. Ja 15-5, yksi kierros enää tarvii Silverinus tähän, että voittavat ensimmäisen kartan. Joo, kyllä siltä näyttää, että siinä on niin hyvä etumatka, että tuosta saa tehdä niin paljon töitä ennen kuin tuon saa kiinni. Mutta tietysti toivoo tasuriin on vielä. Ei ikinä saa menettää toivoa, se on niin kuin laji kuin laji, niin aina pitää uskoa itse. Kyllä. Aina pitää tsempata ihan niin kuin siihen asti, kun ne sitten ei toivoa ole. Siinä kohtaa, kun summeri soi tai 16 kierrosta on taulussa. Bateman aloittaa siellä hyvin, se rekki pistää toisen. Se näyttää siltä, että siinä pikkuhiljaa alkaa kyllä Silverinus marssimaan tästä voittoon. Eli haastattelupisteelle tullaan ottamaan sitten tuolta toi anteeksi siinä kohtaa sitä ottelu ratkeaa, mutta vielä on 4-3 ja siinä anteeksi onnistuu varastaa rynnäkkökivääriä. Eli se tarkoittaa, ja siitä kun ottaa nyt virkki pois, ei ota virkkiä siinä pois. Näin 4-2 jatkuu. Ja sitten kuolee myös, ja täällä on Crispy enää yksinäisenä hengissä. Crispillä 1-4 tilanne.
ja pommi maassa ja nyt pitäisi Crispin mennä se sieltä purkamaan ja se on, katsotaan onnistuuko, ei onnistu. Ja näin ensimmäinen kartta on pelattu ja se tulee päättymään Silverinhoksen voittoon 16-5. Ja olihan siinä toisella puolella hyvin tasaisesti Prakticum, Rek 24, Nokkonen 24, Virkki 24, Bateman 16 ja Changeillä 9, kun taas toisella puolella Anteeksillä 15, Ner 13. Ja odotellaan pikkuhiljaa sieltä, että saadaan aivan kohta Anteeksi sieltä Jennin haastattelu tiskille. Mutta oli siinä oli menoa ja meininkiä ja sieltähän Anteeksi saapuu, joten siirretään tuohon Jennille. Ole hyvä. Okej, första mappen är spelat. Tyvärr så förlorar ni den här omgången, men att du hade ganska några tajta runder där. Vad har du att säga om det? No, det har nog gått någorlunda. Jag tycker du sätter dig ganska bra på. Du tog hand om några runder, att det är helt tydligt. Vad tänker ni förbättra för nästa? Ja, det är nu lite alla måste lite bättre än alla. Nu, det är säkert lite spännande och så alla måste lite bättre sitt aim. Okej, har ni några vissa taktiker inför nästa mapp som ni har tränat? No, vi spelar så som vi har spelat här tills. Okej, lycka till. Tack. Noin, ja siellä Jennin haastattelupisteessä kävi todellakin siis Miika, Anteeksi, Junna. Ja seuraavana karttana me tullaan pelaamaan Just Kakkonen. Just Kakkonenhan siitä ehkä poikkeuksellinen kartta, että siis periaatteessa terroristit tietävät koko ajan, kuinka monta poliisia on milläkin pommi paikalla. Sehän johtuu siitä tästä keskikohdan jakamisesta. Ja mitä pitäisi tuossa nyt sun mielestä tehdä Inveonin, että vielä nousisivat mukaan tähän peliin? No, toisaalta kun mitä tuosta haastattelustakaan nyt saa irti, eli ilmeisesti ymmärsin kuitenkin, että pikkusen taitaa olla jännitystä siinä tiimissä. Että onhan tämä jännittävä tilanne, jos ei ole tottunut pelaamaan niin sanotusti silmien alla ja näin päin pois. Että sillä on varmaan oma osuutensa siihen, miten lukko on jäänyt. Jag tycker faktiskt var det som Bright Exile nästan en chans att komma tillbaka där. Och jag hoppas de gör det, för annars kommer jag förlora alla mina skins jag satsar på den här matchen. I alla fall så ska vi ta en titt på vad själva arrangörerna har att säga om den här turneringen. Och två av lärarna från utbildningen på e-sportslinjen i Borgå. Och jag hade faktiskt en chans förra veckan att sätta mig ner och prata lite grann med allihopa dessa. Och det ska vi ta och titta lite grann på nu. Jag sitter alltså här med arrangörerna till Insomnolence och jag tänkte ställa er några frågor. Och hur kom ni liksom igång med det här projektet? Hur fick ni för att göra en Counter-Strike-turnering? Det började med att vi spelade, eller vår lärare frågade om vi spelade oss någon på fritiden. Mm. Och sen därifrån så ville han att vi skulle just spela med andra klasser i vår skola på fritiden som ett team. Mm. Och sen så efter det, så när vi hade spelat några veckor tillsammans, så ville han också att vi ska börja använda gymmet, eller vår jumpalärare introducerar att vi ska använda gymmet också. Att vi kombinerar gymmet och att spela samtidigt. Ja. Spelar ni i gymmet? Nej, så tyvärr inte. Det skulle nog ganska roligt om att spela gymmet, men vi spelar hemma. Sitter vi och spelar på vår fritid. Ja. E-sport är en ganska ny grej. Hur skulle ni liksom förklara e-sport idag? Alltså, jag ska förklara det på det sättet som en normal sport, men liksom man kan jämföra till exempel med skidning, att det finns många olika grenar i skidning, så det finns det också i e-sport, olika grenar, som olika liksom spelgrenar på det sättet. Olika spel. Ja, som skidning, snowboard, slopestyle. Inom skidning så finns det e-sport också, olika grenar där. Och sen håller det liksom på att växa hela tiden också, att det blir mycket stort här under de senaste åren. Så är det. Och det är mycket liksom kontroversiellt. Hur är e-sport en riktig sport då? Hur liksom ser era nära och kära på det ni gör med e-sport? No, min flickvän så hon ser någorlunda negativt också på det. Jag försökt förklara till henne också att vi gör det här för att vi tycker om att spela och så där vidare. Att det är ju viktigt för oss också, för gamers, det här e-sport. För det gör ju spelen större också. Mm. Och vad tycker ni liksom att ni lär er av att göra den här turneringen och gå den här kursen? No, jag tycker att vi lär oss liksom kommunikation jättemycket. För att vi som
arrangera den här turneringen. Så vi måste liksom ha kontakt med jättemånga. Mm. Och försöka liksom kommunicera och för att vi ordnar det här tillsammans. Så liksom det tycker jag man mest lär sig av den här själva turneringen. Och vad tänkte ni göra sen med den här kunskapen? Kommer ni liksom söka jobb inom det här eller kommer ni bara gå vidare eller kommer ni bara slopa det helt? Alltså det finns ju mycket jobb inom det här. För det tar ju mycket att ordna det här. Så man kan ju alltid tänka att kanske till exempel Seoul, som är Finlands e-sportförbund, så att de ska ju också ta säkert någon jobb om man märker att hej, han jobbar väldigt bra med e-sport. Så att han kan ta som en arrangör med eller någonting. Jag sitter alltså här med Kalle och Nalle. Och kan ni bara berätta kort, vilka är ni egentligen? Ja, jag heter Kalle Ögland. Jag jobbar som stödresurslärare på Prakticum inom avdelningen för teknik. Jag heter Björn Nylund, kallas för Nalle och jag jobbar som idrottskoordinator här på Prakticum. Mm. Nalle, du nämnde ju här att du har bytt lite åsikt om hela spelgrejen. Och kan du fördjupa lite mer om vad det här har betytt för dig? Det har ju varit en sån här... En personlig resa ska vi säga så här, eftersom jag hade ganska negativa tankar gällande datorspel och ska vi säga nyttan av datorspel. Men jag har kommit nog till den insikten att det är jättemånga som har det som en hobby och det är inte bara på ondo, det är bara ett annat sätt, en annan sorts hobby som vi som är den äldre generationen, ofta föräldrarna, har lite svårt att förstå, eftersom det är jättesvårt att vara delaktig i någonting eller dela med ditt barn till exempel, så om du inte alls förstår överhuvudtaget vad det är frågan om. Så det är kanske den här traditionella idrotten är lite lättare och alla känner till hur man spelar fotboll eller hockey och hur man gör mål. Men sen i e-sporten så är ju en ganska främmande värld för många av oss tyvärr och kanske... Det skulle vara bra om vi skulle sätta oss in lite mer i den värld som så många sysslar med. Mm. Och hur har eleverna svarat på det här projektet nu? Sitter de bara och spelar hela dagarna och tycker det här är jättekul? Nej, vi spelar inte dataspel i skolan. Att tvärt emot vad den här bilden av vad e-sport skulle kunna vara, att man bara sitter och spelar hela tiden. Det gör vi inte. Däremot... så knyter vi undervisningen till projektet, har det som en röd linje. Att den här turneringen som vi har nu, den har vi kunnat koppla 4 kurser till. Att det är bland annat en engelsk kurs, det är bland annat en arbetslivskunskap och företagande kurs. Att man, genom att ha det som en röd linje rakt igenom så kan man knyta väldigt mycket intresse från våra studerandes hobby. Så att de lär sig mer, för att de blir verkligt på ett helt annat sätt än vad det varit innan. Mm. Precis. Men liksom, om eleverna tycker om det jättemycket, men vad tycker just själva föräldrarna? Att, tycker de också lika mycket om det här, eller är de tveksamma? Ja, man måste gå tillbaka till vad e-sporten är. När vi fick reda på vad e-sporten är, när vi började gräva ner oss i e-sporten, så förstod vi att det är inte så här att 10, 12, 14 timmar om dagen egentligen gör det till bättre e-sportare. Utan istället kanske det är så att du måste minska din tid till att spela 6-8 timmar om du är professionell spelare och gå ner i gymmet i 2 timmar. Men det är väl lite grann där Nalle kommer in då, att där, om man måste ner i gymmet, vem har vi som kan den där biten? Ja, det är Nalle som får göra den. Då blir det en win-win situation. Att våra studerande känner att de blir bättre när de spelar spel. När de börjar träna, de orkar mer. I skolan blir de piggare. Därför att det medför de här fasta rutinerna och strukturen i vardagen. Att man blir också piggare i skolan. Och föräldrarna ser att det är inte bara dataspel, utan det kanske till och med mindre dataspel än vad det var innan. Och att de ser att deras barn faktiskt börjar må bättre. Mm. Och du Nalle, hur liksom... För skador är ganska vanligt ändå inom e-sport med karpaltunnel och hållningar. Jobbar ni mycket med sånt? Alltså, vi har en hel del ergonomi och försöker förebygga de grejerna med att stärka just muskulaturen och att de själv har en självkoll på hur de sitter och att de rör på sig tillräckligt och rör på sig mångsidigt. Och det är just med handleder och nacke och rygg som vi jobbar med på gymmen.
Men jättekul att se att det växer. Och jag tackar dig, Kalle, och jag tackar dig, Nalle. Tack. Och så tar vi och går tillbaks till Insomnolence. Okej, jag har nu med mig här Olivia Captain Crispy Biström från förra matchen. Och ni förlorar förra mappen nu i alla fall. Vad har du för tankar om den mappen? Inte har vi nu övat så jättemycket på den egentligen. Men det märks nog att det andra laget har satsat helt mycket. Ja. Okej, okay, vad har du tankar för inom Dust 2 som börjar nu? Vi har spelat mera på den, men det där, vi får nu se hur det går och vi spelar nu for fun. Okej, det är ju jätteviktigt att njuta om att spela för att göra det. Vad tänker du förbättra själv inför det här nästa spelet? Satsa nog mera och öva lite på aimen. Okej, tack ska du ha och lycka till. No niin, mitä siellä haastattelussa käytiin läpi? Valitettavasti en itse sitä tähän kuullut. Siinä Olivialta vaan kysyin lähinnä, että mitä ajatuksia oli tuosta viime mapista. Tuumas heti, että eivät ole kyllä lähellekään yhtä paljon harjoitelleet kuin mitä vastustajajoukkue. Ja kyllähän toisaalta niin kuin oli nähtävissä myös tuosta pelillisesti, että kyllähän sillä oli toisella tiimillä ihan selvästi paremmin taktiikat sillä lailla mietittynä, tai ainakin paikat ja kaikki harjoiteltu varmaan vähän vankemmin. D2:een se oli, tai on heille ainakin se tutumpi mappi, että katsotaan tätä varmasti niin kuin silleenkin seurata. Ja sitten itse nyt ajattelin takertua enemmän tuohon omaan tähtäämiseen, että se nyt osuisi se vihreä kohdalla. Joo, se on tässä pelissä hyvin tärkeää se vihreän kohdalle osuminen. Tuli myös esiin se kuitenkin se, että pitää niin kuin vaan nauttia, että ei saa niin kuin liikaa masentua siitä, miten menee tai ei mene. Vaan se, että on hauskaa, se on aina niin kuin tärkeintä ja siitä niin kuin voi ponnistaa sitten muutenkin koko tiimi henki sitten sillä lailla, että sitä rupeaa yhtäkkiä pärjää paremmin, kun saa se kunnon flown käyntiin, niin arvostan kyllä. Pitää pystyä nauttimaan, vaikka aina menekään niin kuin elokuvissa. Kyllä. Mun käsittääkseni meillä alkaa joukkue tässä olemaan valmiita. Voidaan aloittaa sitä kautta tuolla toista karttaa. Niin odotellaan, että joukkueet vielä laittavat tuon redit tonne ruutuun ja siitä kohtaa lähdetään, niin jälleen käydään se puukkokierros. Dust 2, ehkä pikkasen enemmän vielä terroristipainotteinen kartta. Vähän tasottunut siitä, mitä aikaisemmin oli, mutta vähän tukee kyllä tuota terroristipuolta mun mielestä. Ja onhan siinä niinku ihan selkeä toi keskusta esimerkiksi, mitä niinku molemmat kyttää niin sanotusti. Ja pommipaikat on hyvin sijoitettu aika tasapainoisesti eri puolille mappia, siinä on se keskusta, mikä jakaa sen aivan täysin. Sen kun saa haltuun tai infottua, niin kyllä se siitä hahmottuu. Ja nyt lähdetään tällä pitkällä suoralla, tullaan käymään tämä puukkataistelu. Eli tämä pitkä suora johtaa tuonne A-pommin päälle ja siellä perin Silverinost jälleen heiluttelee puukkoa. En tiedä, onko täällä Koivukylän kasvattaja sitten otettu mukaan. Ja näin hommaavat siitä itselleen voiton ja haluavat lähteä tuolla CT eli poliisipuolella. Eli pelin henki on tässä, että terroristit näkevät heti pelin alusta koko tämän, pystyvät jakamaan tätä peliä ja pystyvät laskemaan sitä ja eivät katsomaan, että kuinka monta puolustajaa on kummallakin pommilla. Ja sen takia aina pääset tekemään ylivoimahyökkäyksen, jos vaan osaat ja haluat toteuttaa. Niin, kyllä tuo midi voi tietysti se, että myös savuttaa jonkun verran ja vähän hämätä sillä, että montako sinne meni tai ei mennyt, mutta kyllä sitä aika paljon koko matsia ja varmaan kytätään, että montako sieltä siirtyy. Ja siinähän yleensä yrittää ottaa vielä, että aika usein niin sanottu hyökätään toiselle pommille, yrittää ottaa vielä niitä pelaajia, jotka lähtee siirtymään toiselle pommille, niin siitä matkalta pois. Jokonäköinen tauko meille tähän peliin vielä tulee. Ja nyt näyttää siltä, että päästään liikkeelle ja siinä on ottelu alkaa ja pelin henki on se, jos Silverinos voittavat tämän. Heistä tulee ensimmäinen Suomen koulujen välinen mestari.
Kuulostaa hyvältä. Kuulostaa hyvältä. Kyseessä on kuitenkin ensimmäistä kertaa Suomessa järjestetty elektronisen urheilun turnaus koulujen välillä. Team Prakticum, tai siis Prakticumin koulu on tämä aloittanut ja ihan hyvä meininki ollut koko ajan tässä. Heidähän on ollut e-sports valinnaisaineena, missä ollaan sitten käyty ihan niin kuin ammattilaisvalmentajan kanssa läpi näitä juttuja. Ja Silverinhos paukuttaa tuon mutkan umpeen heti. Mutta nyt se pitkällä saadaan kyllä hyvää vauhdia, sillä rekki on meinaa todella heikkona. Ja se rekki 3-3 ja nyt kun pääsee yli siitä, kyllä sinne päästä pommi jäi. Oi, toi on paha. Mä en huomannut, että pommi jäi tuonne mutkaan. Nyt se kannattaa kolmella lähteä hakemaan sitä pommia. Aikaa on vielä ja siitä ollaan parilla tulossa tuosta mutkasta. Nyt on tosi tärkeä sitten nämä seuraavat räkit ja siinä on Nokkonen, joka viimeksi paukutti tosi hyvin menemään. Nyt ollaan siinä ensimmäisen laukaan. Nokkonen ottaa pahasti osumaan ja sieltä Nokkonen putoo. Oi, nyt kukaan ei katso sinne pommin suuntaan. Ja sieltä Virkki hakee sitten. Sitten mentiin vähän sekaisin. Vähän oli huono, että jätiin katsomaan sitä omaa, joka tuli keskeltä. Siinä puuttui se kommunikaatio, että mistä kaveri tulee, ja Virkki paukautti siihen sitten kolme kaverin hengiltä. Joo, siinä olisi ollut avaimet taas käteen, mutta nyt kävi näin. Vähän puuttu tuossa kohtaa jo kommunikaatio nyt joukkueelta. Täytyy vielä tästä tapahtumasta sanoa, että toivotaan, että joku jatkaisi tätä perinnettä, että tästä tulisi joku vaikka vuotuinenkin. Joo, ja lisää kouluja mukaan niin. Saadaan kunnon meisingit. Ensi vuonna sitten vedetään jossain elokuvastudiossa finaalit, missä valkokangaalle heijastetaan pelit ja kaikkea muuta. Joo, ja kyllähän tässä aina pitää ajatella isosti. Justiin voi ajatella, että tätä projektia luontoisesti varmaan voisi kasvattaa, että muutkin koulut tosiaan toisi sitä omaa osaamista, myös niitä muita linjoita, mitä tässäkin on hyödynnetty. Eikö saa lähteä tekemään tällaista P-splittiä? Eli tullaan kahta suuntaa P-pommia kohti. No, siellä itse asiassa tuossa on hyvä, no ei yksi jäänyt vahingossa Nerkon siihen. Mä katsoin, että olisi kaveri jäänyt. Oi, menee nostaa asettamaasta ja James tulee juuri sillä hetkellä sisään siitä ovilta. Ja on 2-0 lyöty Silverinhokselle. Ja nyt joutuu ottaa aivan täyden säästökierroksen siihen Pritexalle. Se ensimmäinen kierros oli tosi hyvä, jos se pommi olisi tuotu pitkään, eikä sieltä muttaista. Se olisi ollut pommi maassa 3-2 tilanteessa. Vaikea retake. Yläpimeen kautta tässä yrittää tällä kertaa, en tiedä yritetäänkö sieltä uutta P-splittiä, vähän siinä anteeksi yrittää nyt katsoa toisiaan kohteita. Se on vaan niin onneton tuo ase, millä laittaa menemään, että tuo niin tehoton tuo terroristien peruspistooli, että sillä ei paljon saada aikaa. Ja sitten käydään tuohon keskellä seuraavia mähinöitä. Bateman puskee tuot pitkältä. Eikä itse asiassa peetä ja kuolee siinä. Nokkonen ottaa kaksi tuohon mutkaan. Ja sitten Jameskin saa vielä yhden. Ja kuka siellä on yksinään? Siellä on Epics yksin hengissä. On saanut aseen napattua. Pomminkin on mukana. Heittää siinä vähän meteliä ja lähtee sitten tuohon alapimeeseen. Nyt tekee ihan hyvää. Nyt malttaa sodottaa. Ei malttanut. Ja sieltä Nokkonen hoitaa. Nokkonen on ollut kyllä todella hyvä pelaaja. On kyllä. Sieltä tulee tupla AVP kierrokselle 4. Se on aika riski, aika sellainen ballsi veto kyllä mun mielestä ottaa noin tupla AVP tässä vaiheessa. Pitkälle lähdetään menemään. Siellä Nerkonen yritettiin tuolla valolla saada sisään. Vähän myöhästyy kuitenkin. Sitten otetaan lisää valoa, pistää pop-klassi siitä ovista ja sitten mennään. Nyt saisi siitä, saa entryn, mutta sieltä tulee James tulee kuitenkin vaihtamaan tuon frakin. Tulee niin sanottu trade fraki tuohon. Tuo oville. Ihan hyvän entryn kävi siitä hakemassa. Siinä kun olisi ollut vielä toinen, jos olisi tullut trade, niin se olisi ollut tosi todella hieno. Oi. Nyt ei häyhäisen Simo haittanut että siihen kaveri oli tullut tuohon lähelle. Vähän pääsi näkemään kyllä, että ja Epics oli sen verran pitkälle, että ei päässyt tällä kertaa treidaamaan sitten pois. Ja näin joutuu kolmella jatkaa hyökkäystä. Ja siinä oli kyllä toivotaan granaatti tähän väliin. Ja sieltä James pelaa tällä hetkellä tuolta Montusta. Ja voittaa siinä Epicsin taistelussa. Näin ei ole enää. Anteeksi yksin hengissä. Yksi vastaan 4 tilanne tällä hetkellä. Siellä on Virkki Nokkonen James aloittanut tämän todella kovaa. Jokaisella 6 fräkkiä, vaan 1 kuolema.
keskellä käydään, siitä anteeksi tulee pistää 4-0 ja peli tässä kohtaa. Se tarkoittaa, että ei ole hirveästi tavaraa tälle kierrokselle terroristeille. Pari tonnia voi ostaa ihan huoletta, koska $3,400 tulee tällä hetkellä tuolla tappiobonusta. Niin voi ihan hyvin ostaa tuohon pari tonttuun, niin siitä jää se 5,400 tälle lyhyelläkin matematiikalla käytettäväksi kierrokselle 6. Siellä tupla AVP:llä jatketaan, molemmat AVP:t äsken jäi henkiin. Ja siitä keskeltä lähdetään hakemaan. Virkki aloittaa kuitenkin, pistää siihen heti Captain Crispin. Captain Crispin on kesken tuohon palmulle, vanhalle palmulle, mikä nykyään on tällainen puhelintolppa, mutta palmunimitystähän siitä edelleen käytetään. Siihen pistää kaveri hengiltä ja nyt se ryntäys lähtee. Se menee keskiovelta sieltä, yritetään sieltä, että rekki tulee auttamaan. Nyt ottaa Nerkon. Nerkon ottaa siihen yhden kaveri ja 4-2. Ja tällä hetkellä tilanne epiksi ja anteeksi kahdestaan hengissä. Molemmilla on suojat ja siinä toi P250 pistoolit. Itse asiassa mulla on nuo molemmat nätit pistoolit. Okei, okei. Ja niillä sitten yritetään nyt jotain muutosta tehdä aikaan tässä kohtaa. Vai jäädäänkö säästelemään? Säästössä on se ongelma, että silloin ei saa terroristipuolella, jos säästää aseita, niin ei saa rahaa yhtään. Ja siellä on kyllä sellaiset kammat, että kannattaa mieluummin kuolla, koska siellä on 3400 tulossa. Eli anteeksi, ei ainakaan kannata jäädä henkiin. Eipä siellä ole kyllä ketään heikkoa, ketä kannattaisi hirveästi lähteä huntaan. Ei, kannattaisi mennä kyllä, koska sieltä tulee, sulla on tällä hetkellä, anteeksilla on $900 noissa kamoissa, ja saa 3400 puoleen. Niin tämä on ainoa oikea ratkaisu tuossa kohtaa, että lähtee johonkin haastamaan. Siellä tuo rahamäärä kasvaa tällä hetkellä aika huolestuttavaksi, katsoo tuota Silverin, siellä talous on tosi hyvällä iskulla. Ja nyt saataisiko tuohon tuollainen AVP-kaksintaistelu keskelle. Katsotaan, siinä Merkonilla AVP. Siinä nyt lähti, ei ampunut kumpaakaan, yli meni ja jää pitää tuota keskustaa. Ei lähde haastamaan ainakaan hirveän aggressiivisesti. Katsoa, jos sieltä olisi tullut toiselta puolelta haasto. Sitten menee tuohon X-boksin, eli keskiboksin, laitetaan savu. Siitä päästään silloin tuohon mutkaan hyppimään paljon paremmin. Siellähän anteeksi on tällä hetkellä mutkaa menossa, että tuollaista A-splitti ollaan rakentanut. Chain kuolee tuolta pitkältä ja nyt sieltä pitkään kanssa avautuu. Mutkakin on auki. Nyt pitää siinä päättää sitten Silverinhoissa, että kumman pitää. Ja nyt kuolee se rekki tuolta pitkältä. Ja mutkasta puskee tällä hetkellä sieltä. Anteeksi tulee, nokkone oli kuitenkin tuolla pommilla sisällä. Näin 3-2. Ja siellä lähdetään pakki ottamaan sitten tuolta pitkältä. Lähdetään vaihtaa sittenkin suunnitelmaa. En tiedä, onko kannattava veto tässä kohtaa. Noi, siitä tulee Nerkonille helppo. Helppo fräki sieltä kuolee. Virkki kuolee tuohon keskelle ja nyt lähdetään peide kovaa siinä. En tiedä, näkikö Exile siitä, että joku paineli ohi. Näki. No nyt tiedetään, että siellä on joku. Niin tulee Molotovi estämään liikettä. Se on bossi vastaan bossi ainakin. Kaksikin jopa setellä. Nyt sille pommille vaan pitäisi mennä. Bateman voittaa siellä ensimmäisen. Ja nyt on tulossa toinen. Nyt on todella tiukasta kulmasta pitää. Ei uskalla mennä. Ottaa AVP. Ja pommia ikävästi sitten siihen kanssa, että siitä on vähän huono lähtö enää rakentaa. Vaikka periaatteessa 1-2-kylänne. Haasto eka pois. Pommi kyytiin, pommi maahan, kädet ilmaan. Vähäksi aikaa sitten ottaa se toisen kaverin vielä pois. Ja kädet ilmaa niin pidemmäksi aikaa. Ihanteellisessa tilanteessa kyllä. 6-0 tässä kohtaa ja sieltä saa kyllä Pritexaan tälle kierrokselle aseet. Ja katsotaan nyt jos epiksi, ottaako tosta, yrittääkö hyppääjiä, ei yritä. Nyt tulee haasto, nyt tulee sieltä on tulossa AVP. Molemmat ampuvat ohi. Mutta Nokkonen pistää kuitenkin yhden kaverin sitten kesken. Nyt kuolee Nokkonen sitten. Täällä on liekkimies hetkellisesti sammutettu tosta keskeltä. Nokkonen, joka on pystynyt aina siellä, missä on ollut. Mun mielestä oli ihan sama kassessakin. Aina siellä, missä Nokkonen oli, niin siinä oli tosi vaikea mennä. Joo, ja kyllä se oli aina myös siellä, missä sitä tarvittiin. Että se osasi hyvin vaihtaa paikkaa sitä mukaan, kun peli etenee. Se rekki pistää tänne pitkälle. Nyt tässä huomaa, epiksi huomaa, että hei hitto, me jätettiin muuten pommijätket tänne vähän pidemmälle. Ja käy sen sieltä hakemassa. Ja nyt ollaan mutkasta ollaan liikkumassa eteenpäin. Siitä lähtee
Jätetään vielä tohon, nyt tulee haastus ja James voittaa ensimmäisen ja tällä kertaa Epic saapuu ohi, hakee seuraava. Uskaltaako James ottaa päätä ja sieltä tulee Shrekki auttamaan ja näin siellä on enää Häyhäsen Simo. Ja nyt Simo Häyhä näytä meille, miten AVP laulaa. 1-4 tilanne. Ja siitä yrittää heittolaukauksella hakea Virkki ja Virkki hoitaa 7-0. Suhteellisen tylyä lukemaa lyödään tällä hetkellä. Silverinus on selvästi valmistautunut tähän otteluun ja haluavat ottaa tuon tittelin yölleen. Pelaa kyllä tosi itse varmasti, on pelannut molemmat mapit kyllä ihan selvästi. On semmoista luottoa, että jotain tiimihenkeä siellä on, mikä kyllä kantaa aivan loistavasti näkyy, että toimii kyllä yhteen. Nyt otetaan sitten tekkijuna ja sillä lähdetään puskemaan tuonne pitkän suuntaan. Siellä on pari asetta ottamassa koppiin, toinen on tuolla autolla. Ja laitetaan crossisavu, että päästään tuonne pommin päälle. Autolta saa se rekki yhden, ei saa toista. Nyt lähdetään tuonne sille päälle, sen Silver, oi, Nokkonen pistelee menemään. Nyt kuolee Nokkonen pisti kaksi, kuitenkin kakkoseksi menee. Sieltä Epix onnistuu varastamaan aseen. Saako siinä pommin maahan? Nyt ampuu Epix ohi. Siinä se on tärkeä fräkki ottaa. Pistää tuohon tosi lähelle molotovi, ettei kukaan vaan luikahtanut siihen. Nyt alkaa sitten tilanne, missä on Virkin ja Batemanin pakko tulla purkamaan. Ja sieltä on ensimmäisenä oli Virkki tulossa. 1-1 menee. Bateman vastaan Nerkon. Nerkon on todella heikko. 5 HP:tä. Ei pääse liikkumaan karkuun ja näin sinne tulee. Näin lähtee siitä Batmanit purkamaan pommin ja laittaa tilanteeksi 8-0, ottaa vielä AVP:n ylös, eli rahaa siitä kautta. Aika ei tuolla joukkueella hirveitä rahaongelmia tällä hetkellä ole. Nyt haluaisin kyllä nähdä Exilelta kyllä yhdenkin erää, että sais vähän jotain fiilistä sinne varmaan. Tuntuu, että ne on tyssää. Tuokin oli tietysti tosi lähellä toi äskeinen erä, ettei sitä voi syyttää, mutta tietysti noin 2-1 pitäisi hoitaa ja 2-2 ihan eri tavalla. Olisiko jotain pientä epäröintiä ilmassa kyllä? Katsotaan, meneekö Nerkoni tuon pop-flashissa perään, menee. Saa siinä hyvä paikka. Sieltä tulee hyvä valo naamalle. Noniin, siinä käytiin vähän kuttittelemassa, mutta hyvin se. Mun mielestä pelaa tosi kypsää peliä Silverinhoisen. Ne käy kurkkaamassa jossain, jos huomaa, ettei saanut, niin menee pois. Joo, ei jää siihen niinku väkisin. No nyt on sitten AVP-2 taistelu tulos tuohon keskelle. Siellä on Nerkon siellä ja toisella puolella on Virkki. Virkki ottaa eka anteeksi siitä pois ja näin on 5-3 vastaan jatkettava. Rauhallinen hyökkäys. Siellä kuuluu vaan skopen napsutusta tällä hetkellä, eli noita tähtäimiä laitetaan päälle ja pois päältä. Nerkon yrittää lähteä siivuttamaan A-pommi paikkaa sieltä, nyt ollaan tulossa siihen. Ja nyt tulee, molemmat ampuu. Ja 10 HP:tä jää siinä Nerkonille, että aika pehmeäksi menee, osu ilmeisesti jonkun seinän läpi toi AVP laukaas, ettei henki lähtenyt. Ja sitten se lähettää sen ainakin splittisavu, mutta se taitaa olla hämässä. Siinä yrittää saada nyt sitten vähän poliiseja liikkeelle, eli tänne A-pommin yrittää häyhässä Simo tällä kertaa. Ja sitten kuolee Captain Crispy tässä kohtaa ja aika loppuu kesken. Nyt puuttuu sellainen meisinki tosta Pritexalin. Vähän sellaista, tarvittaisi vähän sambaa tonne mukaan. Joo, kyllä terroristina pitäisi olla paljon aktiivisempi kuin mitä ne nyt on. Nyt on 2 bossia molemmin puolen, katsotaan mikä mittelö tähän midiin saadaan. Toinen lähtee B-haastoon. Katsotaan miten onnistuu Nerkoni, jota ottaa siinä paikan. Näki siinä ilmeisesti liekkien yli vähän päätä. Sitten tulee valoa ruutuun. Ja sitten on laitettu savua sen jälkeen, eli sinne. Sitten yritettiin saada nopeita entryä tuolta PC:lle. Itse asiassa oli 4 kaveria, että sitä olisi varmaan käytetty hyödykseen, kun siinä oli noin paljon ladattu noita kavereita. Seuraavaksi sitten keskustaa, siinä menee savu pikkasen ehkä yli, en mä tiedä, jääkää siihen kolla. Voi olla, ettei jäänyt. Kristi näyttää siitä, miten ei hypitä laatikon päälle. Toinen hyppy. Ja en mä tosta halunnut mennäkään. Mä menen täältä jälkeen. Mä olin
Se vaan piikkas, ei se yritys. Joo joo, alusta asti ajattelin, että mä menen täältä näin. Ja sitten laitetaan, alle ollaan tulossa, nyt lähdetään siinä Häyhäisen sivulla ainakin tällä hetkellä. Tähtäitä sinne päin, siellä on savu laitettu ja hyvin pelaa James siitä alhaalta. Sitten kun olet James, siellä on vielä Nokkonen. Kukas mukaan, kun Nokkonen on vielä tuolla hereillä pommipaikalla. Nyt se on 202, pommi saadaan pommipaikalle, se saadaan maahan. Ja sinne menee, eli katsotaan pääseekö Crispy tuosta pois. Ei pääse, ja näin sinne jää yksin Nerkon tässä kohtaa, onko tuo AVP? Ei osu kerran päähän, 3 HP jäi siinä virkkinä. Sääkeet on ollut ihan tehtävissä ja nää jälleen kerran yksi kerran lisää Silver Runes. 10-0 jo. 10-0. Joo, tää ei nyt mennyt ihan. Melkoista showta tässä Silverin on tällä hetkellä pitää. Joo, kyllä se näkyy tuosta pelaamisesta ketseen. Mä vähän viedään kun pääsi siihen narussa kyllä, täytyy myöntää. Siellä pyyhitään pöytää niin sanotusti. No niin, nyt mä odotan, että sieltä tulee sellainen sampahyökkäys, mitä mä oon tässä pikkusen aikaa kaivannut. Siihen tulee kyllä vaan tuo molotovi siihen väliin, mutta siitä mennään läpi, mutta siellä on Bateman, joka sitten laittaa. Ja sitten se oli lyhyt sampa, koska sinne sitten jatkaa enää. Captain Crispy jatkaa sinne yleensä Häyhäisen Simo oli vetänyt jo tossa kohtaa jarru päälle. Nyt sieltä tulee sitten Nokkonen on siinä täysin sokeena vetää tota omaa valotanssiaa siinä kohtaa. Sitten oli jonkunnäköinen valo naamalla ja sitten oli toinen pysärillä siinä metrin päässä. Siinä ei ollut paljon tehtävässä. Tämä oli jännää, oli selvästi päätetty, että mennään tuonne peille. Oho, katsoppas. Sieltä tulee. Savusta naamaan. Simo ottaa, mutta siinä oli selvästi päätetty, että mennään kovaa tuonne peille näillä pysäreillä. Niin yksi vetää U-käännöksen kesken kaiken. Se oli vähän samanlainen kuin mitä meidän pääministeri Sippilä veti Turun moottorit tiellä, kun yhteiskuntasopimus. Siinä oli samanlainen. U-käännös. Jaha. Teki niin sanotut mennäänkö me nyt politiikkaan? Teki niin sanotut Sipilä. Vaikea jo. Pommi jäi tänne P-pommille. Siinä ei paljon. Mä en tiedä, minkä takia tuo viimeinen CT ei sinne P-pommille mene, mutta eipä silloin varmaan väli. En usko, että tässä Häyhäisen Simolla hirveästi menojalka vipattaa tällä hetkellä tonne pommia kohti 10 sekuntia jäljellä. Näin ottaa Silverinho siinä 11 kierroksen vyölleen. Aika komeen näköinen on tällä hetkellä tuolla toi putki. Nyt tullaan hakemaan aseen pois. Kyllä sieltä Bateman hakee vielä aseen pois ja ei jäänyt asetta. No tässä nyt vähän niinku otetaan luulot pois Pritexalilta, että kovaa kyytiä. Mutta kuitenkin niinku systemaattista koko ajan sitten toi Silverin ei ole lähtenyt sillä lailla niinku keulimaan missään vaiheessa. Joo, ei ole hirveästi lähtenyt mopo. Niin, siis pitää tietysti vähän naatiskella, kun näkee, että siihen on tilaisuus. Nokkonen ottaa haasteen tohon mutkaan. Ja nyt ottaa sitten alapimeen se apu ohi tällä kertaa harvinaista Nokkosta. No niin, ja sitten muuten siellä ollaan tulossa. Nyt ollaan tullut päätetty tulla tuosta alapimeestä. Siellä vähän tekkiä, vähän pysäriä, pikkusen pislaa, paljon AK-ta. Ja Virkki pamauttaa keskelle heti. Nyt on Virkki valossa, nyt siitä pitäisi hyödyntää. Siinä on P-splitti savu tällä hetkellä. Ja nyt tullaan sieltä tekit laulaa ja näin kuolee Virkki siihen keskelle. Mutta siellä on kuitenkin Bateman pistää 2 kaveri. Juuri kun se näytti siitä, että nyt sinne P:lle pääsee, niin sieltä tulee Bateman ryntää tuolta ikkunasta ulos ja pistää 2 kaveria ja näin Nerkon jää jälleen yksin. Ja se pommi on pudonnut tänne P-rinteen ulkopuolelle ja siellä on ja Bateman. Bateman nyt nostaa vähän räkeä omallekin vyölleen noussut sinne. Vaikka Nokkonen ei tällä hetkellä johda, niin mun mielestä on ollut näiden finaaleja tärkein pelaaja. Mm, kyllä. Silverinossalla puolella. Nokkonenhan on oikealta nimeltään Joel Nyquist. Mm. No niin, nyt on sitten jonkunnäköinen pitkä toteutus. Siinä jengi päättää, nyt otetaan tähän jengikassaan. Sitten, anteeksi, näyttää, että nyt ollaan jengikassassa tässä. Hyvä, katsellaan ympärille. Siinä on savu, odotetaan savu pois. Sitten tulee varmaan valo tuohon seuraavaksi. Tässä on, ja näin sinne mennään sitten sisään. Siellä on Nerko johtaa tätä porukkaa. Vähän tulee omat tielle siinä kohtaa se rekki saa sen takia siinä 2 kaveria.
Ja näin nyt jatkuu hyökkäys, jos tuot pitkältä. Pitkä otettu haltuun, siellä jatketaan. Sieltä tuleeko crossi savu, nyt tarvitsi, siellä on kyllä savua. Nokkonen on tuolla ylhäällä. Ja Nokkonen hakee jälleen kerran siihen. Nokkonen ottaa toisenkin ja sitten tulee Bateman. 13-0 peli tässä kohtaa. Nokkonen paukuttelee tuolta apommin päältä kavereita menemään. Joo, saa nähdä, mennäänkö nyt sitten 15-0 ja onko yksi pisla ja se on siitä. Saa nähdä. Se olisi aika tyly lopetus kyllä finaaleilla ottaa 16-0. Ja vielä näin niin kuin järjestäjän joukkueena. Että joo, kiva, kun tulitte meidän turnaukseen. Täällä on varmaan tilattu jotain ammattilaisia kouluun, niin kuin ne on kuukauden täällä opiskelemassa. Kiitti letuista ja soitellaan. Virkki pistää siihen ensimmäisen, James laittaa toisen. Ja näin siellä on Epix, anteeksi, ja Nerkonenä hengissä. Ja miten käy siinä? Nyt on Nerkonella paha paikka. Siellä vedään Nokkonen tuolla toisella puolella. Nokkonen tähtää juuri tuohon kulmaan, missä Nerkon on. Uskaltaako lähteä liikkeelle? Uskaltaan. Ja Nokkonen pistää saman tien. Salman nopeat refleksit laulaa tuossa kohtaa. Ja siellä on Epiksi yksinäisenä miehenä. Yrittää vielä jotain muutosta saada aikaa. Vähän ammutaan omaa kaveria siellä yli innokkaana. Epix ottaa siihen se rekin, näin se on 4-1 tilanne. 30 sekuntia aikaa, pommi on mukana, mutta nyt siinä tuolla ollaan ylhäältä tulossa. Ja näin sieltä Big Man ottaa vielä yhden 14-0 tässä kohtaa. Ja viimeinen kierros ennen vaihtoa. Ja nyt katsotaan, jos sieltä jostain nyt löytää Sprite Exile tähän viimeiselle kierrokselle. Tsemppivaihteen ottaisi yhden kierroksen tuolla terroristipuolella. Ja sitä siinä nyt lähdetään sitten hakemaan. Silverinhossa ei muuta mitään. Tuollaista aika kypsää pelaamista, että vaikka ollaan näin johossa, niin pelataan sitä peruspeliä. Ei ehkä hirveän suomalainen tyyli, musta tuntuu, että suomalaisella tapana lähtee sitä kaikkia vähän keuliin. Suomalaisella kun on 3-0, kun on pistoolikierros, niin voittanut, kaikki napit on auki. Tää oli meidän peli, Nimenomaan oli. Tai jos olet päässyt 14-6 tilanteeseen, nyt ei tarvii enää pelailla ja sitten hävitään 16-14. En vertaa mihinkään joukkueeseen. Ei puhuta kenestäkään tietystä missään tapauksessa. 14-0. On tällä hetkellä Silverinhon johto. Hyvä finaalia ovat pelanneet kyllä. Shrek pistää yhden kaverin, näin se on 405 ja joutuu jatkamaan. Shrekkiin tulee täkisiä, että saman tien kuolee myös. Crispy on luikattanut ja saa siitä Frankin napettua. Captain Crispy ottaa siihen Frankin ja yleisö menee ihan pähkinöiksi tässä kohtaa. Captain Crispy pistää. Nyt sinne on itse saadaan pienen pommi. Tästäkö se tulee se kierros äsken, mitä huudettiin? James Nokkonen. No, James kuolee. Nokkonen vastaa. Ja Rekki ottaa yhden. 2-2. Pommi tikittelee siellä pikkuhiljaa. Nyt tullaan sisään. Ja sieltä kuolee. Nyt on sitten Captain Crispy ottaa yhden. Saako lisää? Molemmilta loppuun panokset ja pistooli loppuun hakemaan Shrek. Se oli lähellä, siinä oli lähellä, sitä kierros tarjottiin. Captain Crispy pistää kaksi kaveria kylmäksi tuolta pommilta, ei riitä. Itse asiassa olisi ollut kolmas fräki tälle kierrokselle. Neljäs fräki tälle kierrokselle olisi ollut, jos olisi tuon viimeisen ottanut. Näin se on. 15-0. No niin, mahtavia tilanteita. Molemmilla lippaat loppu ja sit katsotaan vaan. Ja sit heitellään toisiin pistoolle. Joo, ota se tää. No niin, ja siitä lähdetään liikkeelle. Ja sit jos tässä käy niin, että tuolla ensimmäisen kierroksen ottaa Silverinhossa, niin otetaan toi Nokkonen kyllä tohon sun haastattelutiskiin siinä kohtaa. Ja se on kyllä yksinkertainen P-toteutus. Ja kukas muu kuin Nokkonen avaa ton pelin. Ja sinne mennään sisään. Siinä on ovilla ja näin kuolee. Näin siihen kuolee sitä pakkaa. Ja aletaan. Nerkon ottaa sieltä yhden näin, mutta siinä on pommi on maassa ja Nerkon enää yksin hengissä. Ja pikkuhiljaa me ollaan valmiita kruunaamaan ensimmäinen koulujen välinen mestari. Ja sieltä tulee Team Prakticumin
Silverinhos nousee tässä voittajaksi ja sieltä kaivetaan todellakin Nokkonen tänne haastattelutiskille. Samoin tein, Jenni ottaa siitä kohta muutaman sanan käy läpi varmasti tuossa. Mutta olihan siinä hyvää showta meille tarjottiin, hyviä tilanteita todella paljon oli ja toinen joukkue oli selvästi valmistautuneempi, ehkä taitavampia pelaajia tässä kohtaa. Erot voivat olla suurit siinä, miten paljon on tähän turnaukseen keritty valmistautua. Ja sieltä Nokkonen pikkuhiljaa saapuu. Saapuu tänne paikoille. Näin, olepa hyvä Jenni. No joo, vi har här Nykvist nu här. Du hade ganska fin match kan vi säga. Ja, Teemu följt med dig ganska intensivt där och du gjorde det bra. Vad har du för tankar för matchen? No, det var lite. Visste inte alls egentligen hur bra de var eller hur svårt det kommer att vara, men försökte så hårt vi kunde och så gick det bra. Ni hade tydligen nog övat ganska bra inför den här turneringen, eller vad tycker du själv? No ja, vi hade nog övat en hel del och tittat lite hur de spelade i tidigare matcherna och så vidare borta. Okej, no nu har ni vunnit en turnering, vad har ni nu framme? Eller vad tänker ni göra nu i framtiden? Ja, jag vet inte, får se hur det blir med de här våra klasskamraterna, eller de här teamkamraterna, att vill de spela en ny fortsättning ihop eller hur blir det? Skulle du själv vara intresserad att fortsätta med det här laget? Ja, det gick ju helt bra, så varför inte? Ja. Okej, tack ska du ha och grattis! Ja näin minäkin kiitän tässä vaiheessa kaikkia seuraajia. Meillä oli hyvät kaksi ottelua, mitä täältä lähetettiin. Oli hyvänäköistä showta. Ja ollaan pikkuhiljaa valmistautunut palkintojakoseremoniaan. Ja myös tässä meillä on Björnillä muutama sana teille vielä sanottavana. Ole hyvä! 2-0 alltså, och den sista slutade alltså 16-0. Fast det såg riktigt nära ut ibland för Bright Exile, så tog alltså Team Silvers hem matchen. Och nu är det så här tyvärr att det är slut på själva YLE-sändningen. Och vi kommer gå över till twitch.tv/wabbitfi. Så ni kan gå in där och titta om ni vill se fortsättningen av själva prisutdelningen. Men för just YLE-spelen och från YLE-spel och från Prakticum på just YLE-arenan så säger vi just nu tack. Och nu ska vi ta och gå vidare till själva prisutdelningen. Så om vi kan få fri lagen. Jo, alla priser. Det här är alltså Nalle från Prakticum. Vi såg honom tidigare. Har vi kanske någon hammick tillgänglig? Fråga mig. Priserna bärs fram. Är vi fortfarande liksom live på kamera eller är vi? Ja, jättebra. Superduper, spännande. Hej Twitch, kappa. Prisbord dukas fram. Ska vi se om vi får tag i... Inga har några mikrofoner. Här är prisbordet.
Nej, det var jag ifall vi skulle prata med någon. Alltså vi har inget schema. Nej, vi lämnar på kvällen. Ja, men jag tänkte att man ska liksom intervjua någon. Vi gör så här då. Ha det. Jonas, nu får du. Och så får ni också den här.